Tässä harjoituksessa opimme tekemään polaarisen piiressarjan. Harjoitustyönä teemme malliikkunassa näkyvään peräkärryn renkaan Vanteeseen polaarisen reikäkuvion. Aloitetaan piiressarjan tekeminen luonnostelemalla sarjan ensimmäinen reikä. Vanteeseen on luonnosteltu valmiiksi ohjauskäyrä, minkä avulla reikä paikoitetaan Vanteen kuperaan pintaan. Valitaan ohjauskäyrä ja tilannekohtaisesta valikosta Uusi luonnos. Ohjelma pyytää antamaan luonnokselle suhteellisen paikan nollasta ykköseen, eli mihin kohti viivaa luonnos tehdään. Annetaan arvoksi 1 saadaksemme luonnoksen viivan ulkopäähän. Siirryimme luonnostelutilaan. Piirretään reikä niin, että sen keskipiste on ohjauskäyrän pää annetaan halkaisijaksi 22 mm. Hyväksytään luonnos painamalla OK ja valitaan pursotuksen tietoihin poista, pursottamalla ja pursotuksen pituudeksi 60 mm. OK ja sarjan ensimmäinen reikä on tehty. Seuraavaksi tehdään reiästä polaarinen piirresarja. Valitse piirrepuusta äsken tekemämme aineen poisto ja valitse hiiren oikean takaa tee piirresarja. Ohjelma avaa valintaikkunan, missä sarja määritellään. Valitaan sarjan tyypiksi polaarinen. Annetaan sarjan reikien lukumääräksi 15 ja sarjoitettavaksi alueeksi koko kierros eli 360 astetta. Haluamme piirresarjan olevan vaakatasossa vanteen keskiakseliin nähden. Koska sarjan reijät eivät ole vaakatasossa keskiakseliin nähden, meidän täytyy määritellä minkä tason, pinnan tai viivan suuntaisesti sarja tehdään. Valitaan pintaan ja valitaan osasta jokin vaakatasossa oleva pinta. Painetaan OK hyväksyäksemme valinnat. Seuraavaksi ohjelma pyytää paikoittamaan sarjan. Sarja paikoitetaan luonnostelutilassa. Valitaan kohti suora näkymä nähdäksemme vanteen keskipisteen paremmin. Paikoitetaan sarja vanteen keskipisteeseen ja poistutaan luonnoksesta painamalla OK. sarja on nyt valmis.